Bio plus Tekno kuulostaa joltain kyborgihommalta. Mä menen nyt kysyä turkulaisen Uniogenin bosselta, että mikä tää bioteknologia juttu on. Bioteknologia hyödyntää biologisia järjestelmiä, eliöitä tai niiden osia tuotteiden ja prosessien kehittämiseksi. Tähän kuuluu geeniteknologia, mikrobiologia ja diagnostiikka. Yritän sulautua riitaan. Voinko mä nähdä toi jotenkin käytännössä? Joo, mennään katsomaan meidän tuotantotiloja. Okei, nyt me pitää tehdä semmonen catwalk, eli näin. Mä käyn näin. 1, 2, Moi. Mitä tässä siis niinku tehdään? No, nämä on tämmöisiä mikrotiitterilevyjä, eli niissä on semmosia ikään kuin pieniä koeputkia, joissa sitä testausta voidaan sitten tehdä. Mitä testausta siis? No, potilaista voidaan ottaa näytteitä ja sitten siellä nähdään esimerkiksi mikä sairaus sillä voi olla. Okei. Niin, eli täällä ei siis tehdä mitään lääkkeitä tai... No, ei me ei tehdä lääkkeitä, vaan me tehdään niinku niitä testejä tai testin osasia, jolla sitten siitä potilaasta otetusta näytteestä voidaan sitten määrittää, että mikä sitä vaivaa. Mihin me siis nyt tultiin? No, nyt me ollaan tutkimus- ja tuotekehityslaboratoriossa. Meillä keskitytään tällä hetkellä erityisesti tartuntatauteihin ja syöpäsairauksiin. Valmistetaan täällä semmosia ihan pikkiriikkisiä silmälle näkymättömiä nanopartikkeleita, joilla on tosi uniikkeja ominaisuuksia. Niitä viritetään matalan energian valolla ja ne tuikkii ulos korkeamman energian valoa. Ja tämä on tosi uniikki prosessi, sitä ei esiinny luonnossa. Miten te pystytte tekemään jotain, mikä ei esiinny luonnossa? No, se on näennäisesti fysiikan lakien vastainen. Mitä hyötyä tästä kaikesta siis sit on? No, me saadaan aikaiseksi herkempiä testejä, eli niistä potilasnäytteistä löydetään pienempiä pitoisuuksia niitä taudin aiheuttajia. Eli löydetäänkö me niinku helpommin näitä tauteja? Joo, just niin. Mitäs tuolla tehdään? No, täällä Tiina valmistaa PCR-teknologiaan perustuvia testejä, joilla voidaan diagnosoida tartuntatauteja niin kuin koronaa. PCR eli polymeraasiketjureaktio on teknologia, jolla voidaan ihan muutamista DNA-molekyyleistä tosi nopeassa ajassa monistaa ihan hillittömän iso määrä DNAta. Ja sitten voidaan helposti ja luotettavasti määrittää potilasnäytteistä, että mitä tauteja siellä on. Teettekö te korona-aikana tällaista koronatestejä? No joo, koronapandemia aikana me saatiin pikavauhtia kasaan koronatesti, jota on myyty Euroopassa reilusti yli 1 miljoona kappaletta. Mikä on niinku kaikista villein juttu, mihin näitä teidän teknologioita voidaan hyödyntää? No, esimerkiksi just tällä meidän nanopartikkeliteknologialla on aika erikoisiakin sovelluskohteita, niin kuin puolustusteknologia. Jos esimerkiksi omien joukkojen varusteet pinnoitetaan näillä nanopartikkeleilla, niin ne voidaan nähdä pimeässä sen infrapunavalon avulla. Okei, nice. Tota mä en osannut odottaa. Nyt mennään tsekkaa, että mistä näitä biobisneksiä voi opiskella. Turun AMK. Nyt ollaan biotekniikan labras ja nyt mennään katsomaan, kuinka DNAta monistetaan. Eli miten PCR-hommia tehdään. Ja meidän laitteisto löytyy täältä. Ja täällä löytyykin opiskelijoita. Moi! Mitä tässä niinku tehdään? Tässä me tehdään GMO-työtä, eli tutkitaan, että sisältääkö tämä nyt geenimuunneltua näytettä. Eli seuraavaksi tämä kielitörtin tosiaankin kuivataan ja viedään tuonne kuvantamislaitteelle. Saanko mä viedä sen? No kyllä sä saat. Jääkö se paperikin sinne? Ei. Seuraavaksi me laitettiin kielitörtin tuonne UV-kuvantamislaitteeseen. Mut näkyykö se nyt tuolla se lima? Geeli. Olen tohtori Umukoro ja tässä on geelilimaa. Tämä kamera kuvaa tätä kielitörtintä ja tuolta koneelta sitten nähdään se tulos. No miltä se nyt näyttää? Nähdään nyt tästä kuvasta, että se näyte ei sisällä geenimuunneltua ainesosaa. Kukas tuolla on? No, siellä on meidän opiskelija tekemässä aseptista pakkausta puhdastilassa. Paljon sun auto maksaa one by one? No siis tää haari 500 €, hanskat 7 € ja lasit parikymppiä. Yeah! Elo. Häh? No niin, sit mennään katsoa 3D-tulostuksia. 3D-tulostuksia. Tulostatteko te jotain lääkkeitä vai? No just sitä. So what's going on here? So basically we do have our printer. It prints biological materials, biomaterials, and here we have the setup. Here we have the final product. Can I touch it? Yes, you can touch it. We're not going to use it. This is going to be our implant that's going to help us to integrate the drug inside of this implant and to release the drug in a fashion that
the patient doesn't have to daily take the drugs, or like, you know, we don't have a spikes of like, you know, drug release. Do you enjoy studying here? I love studying in Turku. I love the city. I love the people. I love the lifestyle. Siis mikä tää haju on? No tää on melkein tuoksu. Tuolla on meidän panimo. Okei. Ja tää liittyy bioteknologiaan miten? No siten, että me hyväksikäytetään hiivasoluja ja sitten tämä koko prosessiopettelu on sitä biotekniikkaa, eli aseptiikkaa, reseptiikkaa, reaktioita, analyysejä. Koko tämä prosessi kuuluu tähän pakettiin. Okei, eli kaljakurssilla opiskelijat sitten opettelee sen tämän käyttöön? No täysin väärin. Se on olutkurssi. Tosiaan tämä tulee oikeasti opiskelijoiden tekemään olutta ja se lähtee sitten maailmalle myyntiin. Mä kuulin, että ne on lukittu ilkeitä opiskelijoita. Mä yritän päästä ulos. Onko se siellä? Turku on siis selkeästi Suomen biopääkaupunki ja bioteknologialla sananmukaisesti parannetaan maailmaa. Mutta nyt mun pitää lähteä tutkimaan omaa DNAta eli pohdiskelemaan, että mikä musta voisi tulla ison